Täällä sitä nyt körötellään vähän tämmöisessä iltapäivän ruuhkassa, vaikka ei täällä mitään ruuhkaa ole. Eli se tie menee Tampereet Kangasalle ja tässä on satasen nopeusrajoitus, niin kuin tosta kyltistä näette, mutta syystä tai toista joku henkilöauto, joku Opeli tai joku ajelee noin 80. Kotaris huijaa mittaria aika paljon, eli 80 satasen alueella. Ja sen takia siitä on nyt pari autoa mennyt todella vaarallista ohitte vastaan tulevaa liikennettä melkein koko ajan. Ja sen takana roikkuu tommonen, onks toi Hiluksi vai mikä, iso lavetti perässä ja alkaa pikkuhiljaa tää porukka pakkautuu tähän. Eli kyllä se huomaa liikenteessä, että kyllä alkaa monella sappi kiehumaan, että kun siihen yksi sankari saapuu siihen eteen ajamaan alinopeutta. Se pitäisi vaan malttaa pitää sitä turvaa. Eli esimerkiksi tälläkin hetkellä mulla on liian vähän turvaa. Eli mulla pitäisi olla tässä vauhdissa melkein kaksi tolpan väliin. No ei nyt ihan, mut melkein. Mut et on se, kun kyltis lukee satana ja täällä ajetaan 80 mittariin, niin kyllä mä tiedän, että aika monella alkaa liikenteessä tunteet kuumenemaan. Aina mietitään, että se ylinopeus on niinku se liikenteen vaaratekijä, mutta itse asiassa mun mielestä tää alinopeus on jopa paikoitelle vaarallisempaa. Esimerkiksi tässäkin satasen alueella hyvä tie, hyvä keli, vähän liikennettä tähän suuntaan, mut siellä ensimmäinen kuski ajaa 80. Ihmistä ajaa vähän turhan peräkkäin, tyhmiä ohituksia, jarruttelua, kaiken näköistä. Se on aika vaarallista loppujen lopuksi. Toki tiedä sitten, vaikka siellä letkaa vetävässä autossa olisi tekninen vika, että siellä vaikka joku laakeri ujeltaa niin pahasti, että ei uskalla kovempaa ajaa tai jotain muuta vastaavaa, mutta että nämä on semmoisia asioita, mitä joka kerta tulee mietittyä, kun tänne jonon perälle eksyy. Mutta mun mielestä se sanonta, että valmissa maailmassa ei ole mihinkään kiire, niin sitä kannattaa täällä liikenteessäkin soveltaa käytäntöön, että ei tulisi niitä tyhmiä ohituksia tai sitten mitään muuta. Että ehkä siellä on joku syy, että se ensimmäinen auto ajaa vähän hiljempaa. Kenties vanha kuljettaja tai jotain muuta. Mutta on se aika harmillista, että sit siitä aiheutuu vaarallisia ohitustilanteita, kun joku ajaa vähän rauhallisemmin. Liikenteessä täytyy toki oppia vähän sulautumaan siihen massaan, että siellä liikenteessä on monenlaisia kuskeja. Et sen takia kannattaa esimerkiksi aina, kun täytyy johonkin ehtiä ajoissa, niin kannattaa lähteä vähän ajoissa, kun ei sitä ikinä tiedä, että mitä sieltä liikenteestä löytyy. Ja